teen. Hyvästi julma maailma. Ei se. Haisuli, mä haluan harrastaa sun kanssa seksiä. Mä haluan sukaa panna. Noclip! Anna noclip! Anna! Tulkaa tänne, tulkaa mun markkerille. Sitten ei mitään. Vesku! Mä oon 40 vesku! Äkkiä! Mua ennen koulussa kiusattiin, kun en rahojani tuhlaannut glykleemiin. Pojat vetti turpiin ja rikkoi mun rillit. Palla. Saatte poistua heti. Varo! Noke jäi heti. Kääk! Nokella oli vissiin se ongelma. Hävis. No. Jäävuori piikkaa kohta. No ei vissiin nähnyt, vittu. DCT.